No niin, ihmisen ja vanit. Nyt mä esittelen, miten tässä uutta vuotta juhlitaan oikein tulevana uutena vuotena. Ja miten sitä rakettiakin oikein ammutaan. Ja sitä voi nyt harrastaa nyt tästä lähtien. Mä suosittelen, nyt pystyy kotonakin harrastamaan. Ja mä suosittelen, mä näytän tässä videolla, mitä tai kämpillä ja kotona ihmiset oikeastaan ampuu raketteja tällä hetkellä ja sitten tulevana uutena vuotena. Mä näytän tässä videolla nyt ja miten se tapahtuu. Ja nyt se tulee. Ja tässä tulee, miten ihmiset viettää uutta vuotta tulevana uutena vuotena. Se tapahtuu tällä.